Erinomaisen hyviä vokattavia ovat kotimaiset vihannekset. Vittu saatana. No vittu. Vittu. Sitä ei pitää kuumana. Vittu, näin niitä Puolassa tehdään. Papata. Vittu, mä oon käynyt kurssit tähän tämmöstä amatööritouhua taas. Kärkiäänet siihen. Vituttaa. No koitetaan, jos se toimisi. Esko! Vittu, eikö tää on aasilainen? On. Ei tota voi livenä laittaa tota musaa. Tuonne lavasteeseen nyt. Et sä siinä sitä vois piikata, kun lavasteet on tuolla. Esko! Hei! Hei! On nyt hiljaa! No vittu. No vittu. Vittu. Vittuihan se voi olla päällä, kun mulla on... Vittu, tuo Keinänenhän siis tässä värkkää ainoa. Kyllähän tää ruoka paistaa pitää. Vittu, kyllähän se on ihan selvä. Vittu, äänitetäänkö tätä ohjelmaa vai mitä vittua tällä leikin? Mä lähden helvettiin tätä. Vittu, mä lähden. Vittu, pannaan saatana, pannaan. Vittu. Noniin, pannaan tänne. Suoraan. Joko? Ääni valmis. Näin. Maku on... Hirveetä paskaa. Tää on superloonia. Esko sanoi, että se ei... Esko! No vittu, pitää se dempata. Vittu, mitä se Keinänen pörrää tossa? Kaveri puhuu, mitä sä oot siellä kaikuu ja pitää se akustoida kunnolla. Vittu, no vittu. Kuka uskot tollaista ruokaa olemassa? Superloonia vittu, pannu pitää täällä. se olla kaiku ääni. Vittu se kaiku. Vittu, tästä ei tuu taas. Nämä maista itse. Vittu, tää on ihan aseteltu siihen. Onko oikeesti jollakin jotain? Vittu. Mulla on vähän paha. Vittu, sä oot sotkenut koko akustoinnin täältä. Kato, vittu, nyt mua vittu rupes vituttaa. Vittu mä lähden vittu. Onks lavastuspuolella? Älä tekellä. Vittu, älä kaaja niitten päälle. Se on vittu. Niin, vittu mä lähden helvettiin. Pysy kauan. Ihan oikeesti, jos mä... Tämmösen kaverin kanssa pysty mitään tekemään. Se on niin uskomaton vittu, kun se sönkkää vaan tuolla. Hirvetä tööttää koko ajan. Vittu, tästä ei tuu yhtään mitään. Lähden me. Vituttaa kaveri. Täällä vittu tämmönen amatöörien kanssa joutuu pörrään. Älä tuu tänne tekniikapuolelle ollenkaan. Kyllä sä oot semmonen kaveri. Me pysy sä siellä vokkipannun äärellä. Käy reenaa, vittu. Vituttaa. Vittu mä en käsitä enää mihin mä ryhdyn sen. Vittu saatana. Paantuu. Esko. No vittu sä oot tuo Keinänen. Mitä sä pysy kuvissa vittu? Vittu, kuunnelkaa tätä. Kuunnelkaa. Vittu, tästä ei tuu mitään. Onko se tässä sit se paikka? Ei se on nyt Keinänen ihan sama missä se pistalla. Tää mikä akusti. Hei. Tää on uskomaton vittu tää koko halli. Vittu mä oon tehnyt 2 yötä hommia tätä. Vittu sä oot kaju. Kuuntele. Vittu tää on ihan hirveä. Vittu mikä? Vittu mä täällä. Vittu mä näytän. Vittu tää amatöörien hommaa ja lähde vittuun. Vittu tää loppu tähän. Vittu Keinänen. Pidetään tauko niin... Vittu näin hyvät soundit ei oo ikinä ollut, niin Keinänen ei vittu.